Kalevan kierrokselle ja Keurusselän soutuun on lauantai 27. päivä ja kesäkuuta ja kello lähenee 8. Lähtölinja on se linja, miltä lähdetään. Förskottia ei oteta, vaan rauhallisesti otetaan 30 kilometriä aikaa sitten kyllä. Ja kohta päästään avaamaan nämä kisat. 53 parasta soutajaa. Ja lähtölaukaus on pamahtanut ja otetaan väliaikaisesti täällä rengillä. Välisoutu, välin epäilyn aika. Seuraavat perään ja päivittävät kohta ruutuun. 2.37.52.